Ensiksi mä haluaisin kertoa muutamalla sanalla itsestäni, mitä mä oon ja kuinka kauan mä oon siellä asunut. Ja sitten Florida-tietoutta. Ja sen jälkeen ostoprosessista, mikä eroaa huomattavasti suomalaiseen käytäntöön. Ja lopuksi voitte esittää 15 minuuttia kysymyksiä. Eli laittakaa kynät sauhuumaan, että muistatte kysyä kaikkia tärkeitä asioita ja eroavaisuuksia. Eli nimeni on Maarit Forsblom ja olen asunut Floridassa 23 vuotta. Olen toiminut kiinteistöalalla viimeiset 15 vuotta, tehden kiinteistösijoituksia ja lomakoteja myyden. Ja kun olen siellä niin kauan ollut ja tällä alalla toiminut, niin tietenkin tietotaitoa on ennättänyt kertyä jonkin verran. Ja haluaisin sen takia justiin painottaa monia tärkeitä asioita täällä ja aloitetaan tästä Floridasta, mitä se Florida nyt itse asiassa pitää sisällään. Ja Florida Info aloitetaan tästä. Pääkaupunki on Tallahassee, mikä sijaitsee tuolla vasemmassa yläkulmassa. Ja asukaslukua meillä Floridassa on 19 miljoonaa. Ja koko suuruudeltaan Floridan pinta-ala on noin puolet Suomen koosta. Ja ilmasto on se subtrooppinen, eli talvisaikaan meillä on Suomen kesäilmasto, 20-25 astetta lämmintä, kesällä hieman kuumempaa, noin 30 ja hiukan yli. Ja suurimpia kaupunkeja meidän osavaltiossa on Jacksonville, mikä on tuolla pohjois-itärannikolla, lähellä siellä Georgian rajaa, ja siellä on myös meidän suurin satamakaupunki. Ja muita tunnettuja Miami, missä vierailee miljoonia ihmisiä vuosittain, ja Palm Beach, mikä on tässä itärannikolla Miamista tunnin ylöspäin, missä sijaitsee muun muassa suomalaisille hyvin tuttu Lake Worth ja Lantana. Ja tietysti Floridan suurin elinkeino on turismi. Ja sen takia me satsataan Lantanassa ja yleensäkin Floridassa ja missä me nyt siellä ollaankin, niin tähän turismiin. Ja se on varmasti hienoa, että nyt nämä markkinat on alkanut kohoamaan, niin me ollaan taas saatu lisää turisteja ja uusia asunnonostajia sinne. Ja sitten jos aloitetaan ajattelemaan, että mitä siellä Floridassa voisi noin niin kuin tehdä, niin meillä on ihan valtavan hienot golfausmahdollisuudet siellä ympäri vuoden. Ja green feet, erittäin edullisia, 20 eurosta ylöspäin. Ei tarvi olla jäsen näillä kentillä ja ne on ihan PGA:n luokittelemia kenttiä siellä. Ja sitten meillä voi ihan hienosti harrastaa esimerkiksi sukellusta, upeat tällaiset riutat, koska Floridahan sijaitsee kahden valtameren keskellä, eli Meksikonlahden ja itäpuolella Atlantin valtameren välissä. Ja sitten meillä on tennistä ja meillä on paljon tämmöisiä kunnallisia kenttiä siellä, mitkä on täysin ilmaisia. Ja sitten taloyhtiöissä on usein myös omat tenniskentät, mitä saa rajattomasti käyttää. Eli tennis on hirvittävän suosittua siellä myös. Ja erityisesti Wellingtonissa, mikä on Palm Beach Countyn länsipuolella, niin meillä on maailmankuulu esteratsastus, missä kaikki kuninkaalliset ja muut tällaiset tunnetut henkilöt vuosittain vierailee. Ja sitten on myös hevospoolo. Taitaa Charleskin olla siellä joskus pelannut tätä pooloa. Niin Wellington tunnetaan näistä kahdesta harrastuksesta ja tosiaan ratsastusta voi helposti siellä harrastaa. Ja sitten Florida tunnetaan erityisesti suojelukohteista ja näistä merihevosista, manatees. Niitä monet tulee katsomaan sinne. Sitten meillä on tietysti pelikaanit, upeita isoja lintuja. Se on Floridan lintu on tää pelikaani. Ja sitten unohtamatta tietenkään näitä ihania alligaattoreita, Florida Gators.
Ja ne on niin kun, siellä Evergladesin alueella niitä on todella paljon, runsaasti. Ja tässä on Evergladesista nyt, siellä voi käydä katsomaan miltä siellä näyttää tällaisella suoautolla, niin siellä kyllä näkee mikä se kasvillisuus ja eläinkanta on siellä Floridassa parhaimmillaan. Ja tietenkin sitten unohtamatta Orlandoa ja Disney Worldia ja kaikkia, mitkä siihen liittyy, mitkä on rakennettu Disney Worldin ympärille. Ja siellä on paljon kaikkia erilaisia teemapuistoja ja viimeinen lisäys, mitä sinne on tullut, niin on tietysti Harry Potterin maailma. Ja siellä voi tehdä ostoksia ja muuta sellaista. Ja sitten jos ajatellaan vierailukohteista, niin meillä on aivan upea tämmöinen archipelago Floridassa, mitä kutsutaan Florida Keys. Ja se tie vie sinne kymmenien siltojen läpi sinne Key Westiin, eli Pohjois-Amerikan eteläisimpään kohteeseen, mistä on vain 90 mailia Kuubaan. Ja aivan upeat nämä maisemat. Tässä oikealla puolella on Meksikonlahti ja tämän vasemmanpuoleisen sillan täällä pieni kaistale tässä Atlantin valtamerta. Ja se on kummallista, kun sinne ajaa, niin ne meret on ihan eri värisiä. Toinen on sinisempi ja toinen on enemmän turkoosi. Ja tämä silta on varmasti 10 kilometriä pitkä. No, tässä nyt näkyy se meidän suoalue siellä, se Everglades. Ne kutsuu sitä Floridan keuhkoksi, eli se ilma, mitä me hengitetään siellä, niin on hyvin tärkeä osa tätä Evergladesia. Ja sitten Palm Beach Countyn alueella meillä on tämmöinen upea kaupungin keskusta, eli City Place ja Downtown West Palm Beach. Ja se on rakennettu ihan 10-15 vuoden sisällä ja siellä yläpuolella on paljon näitä kondoja, mitä ihmiset on nyt ostanut. Ja siellä kun on tässä kaupungin keskustassa, niin ei paljon autoa tarvitse, kun siinä voi kävellä kaikkiin kauppoihin, putiikkeihin ja rannalle voi vaikka pyöräillä. Rantaan on varmasti muutama kilometrin matkaa, erittäin lähellä. Ja sitten on Miamiissa on Bayside, eli tämä on ihan sitä Miamin eteläisintä kärkeä, mistä lähtee nämä kaikki risteilyalukset. Muun muassa Royal Caribbean, mikä on risteilyalukset on rakennettu Suomessa. Nämä maailman suurimmat justiin Oasis of the Seas ja näin. Eli se on varmaan suomalaisille tosi tuttua paikkaa myös. Ja sitten on tämä South Beachin alue siinä. Se on pikkusen tämän Miamin downtownin pohjoispuolella. Ja tämä on kuuluisa tästä Art Deco-suunnittelustaan tämä Miami South Beach. Siellä on paljon nuorisoa ja kovasti yöelämää ja paljon kyllä nähtävää myös liittyen tähän arkkitehtuuriin. Ja tietenkään naisiakaan unohtamatta, niin maailman parhaat ostoskeitat. Eli meillä on tämä maailman suurin outlet mall siellä, tämä Sawgrass Mills Mall. Ja se sijaitsee Fort Lauderdaleissa. Ja siellä löytyy kaikki maailman kaupat ja siellä tekee elämänsä ostoksia. Eli Floridassa on todella paljon näkemistä ja kokemista ja tehtävää. No tässä on nyt sitten muutamasta talosta tähän väliin tullut muutamia kuvia. Eli tämän näköisiä omakotitaloja siellä on myynnissä tällaisilla maisemilla. Ja siinäkin on aika upea talo jostain keittiöstäkin. Ja tämä kompleksi on Moorings. Tämä on nyt ihan Lantanan sit keskustasta. Tämä on rakennettu ihan 5 vuotta sitten. Ja siellä tekee erittäin edullisia ostoksia. Hinnat on tässä Mooringsin alueella varmasti pudonnut 50-75%, mitä ne oli korkeimmillaan. Skandinaavian ulkopuolella oleva suurin suomalaisyhteisö löytyy Lake Worthista ja yleensä siis Etelä-Floridasta Palm Beach Countyn alueelta. Ja voisin väittää, että meitä asuu siellä niin kuin pääsääntöisesti ympäri vuoden 25-30 000. Ja talvisaikaan meitä varmasti on siellä 70 000. Ja Lantanan kaupunki on kunnianosoituksellisesti antanut tai nimennyt yhden tällaisen kadun, mikä vie sinne meidän Suomi-talolle, niin Finlandia Boulevardiksi. Eli se on aika hieno juttu.
Ja sitten tässä on nyt sit Suomi-talo edestä kuva ja siellä järjestetään ihan valtavasti kaikkea ohjelmaa ympäri vuoden. No ehkä ei kesällä niin paljon, mutta siis parhaimpina kuukausina. Siellä on tanssit viikonloppuisin, siellä on lettuaamiaiset, siellä on perjantaisin karaokea ja sitten siellä siellä toimii kirjasto, että sieltä voi lainata kirjoja ja sitten siellä taitaa toimia meidän suomalainen sotamuseo myös. Sitten siellä toimii paljon erilaisia kerhoja. On suomalaiset veteraanit ja on karjalaiset ja pohjalaiset ja savolaiset ja kaikilla on omat kerhonsa. Tietenkään unohtamatta sitä tosiasiaa, että siellä on meidän ikioma urheiluseura North Star, mikä toimii erityisesti pöytätenniksen ylläpitäjänä ja sitten siellä lenkkeillään viikoittain. Ja naisten jumppa toimii 2 kertaa viikossa, niin sanottu dollarijumppa. Ja sitten meillä on myös toinen kerho siellä, eli tämmöinen Community Club. Tämä on Lake Worthissa taas toimiva suomalaisten oma tällainen kerho. Ja siinä on kerhotalon pitäjä itse. Ja sitten meillä toimii tietysti tämä uutispalvelu, eli meillä toimii radiokanava aina sunnuntaisin. Sieltä me saadaan kaikki tuoreimmat uutiset ja kuullaan uusimmat levyt, kun Osmo Kanerva, suomalainen entinen kuuluisa nyrkkeilijä, pitää meille siinä uutispalverit. Ja sitten unohtamatta, että meillä toimii siellä paljon suomalaisia seurakuntia, muun muassa suomalainen luterilainen seurakunta St. Andrews. Ja sitten meillä on suomalainen kotikirkko helluntai-seurakunta ja onlestadiolaiset, kaikki löytyy. Ja tästä täytyy antaa kiitos ja kunnia näille Finlandia-päivistä, näille vapaaehtoistyöntekijöille, jotka joka vuosi jaksavat vuosi vuoden jälkeen järjestää tämä Finlandia Daysit. Ja tässä jo ensi vuotta mainostetaan. Siellä niin kuin vaalitaan näitä Suomi-perinteitä, siellä on paljon suomalaisia esiintyjiä, artisteja, Eino Gröniä ja Katri Helenaa ja niin edelleen. Ja sitten siellä on muun muassa taidenäyttelyitä ja perinnetoria ja sitten niillä taitaa olla jotain kalakilpailujakin siellä. Ja Amerikan suomalaiset sukupolvista huolimatta niin tulee ympäri Yhdysvaltoja tulee näille Finlandia Dayseille. Ja nyt kun lanttaanasta puhuttiin äsken, niin mä ajattelin pienen piristyksen tähän, että lanttaanahan on oikeastaan kasvi ja kukka ja aika kaunis ja aurinkoinen, niin lanttaana on saanut tästä nimensä. Ja meiltä löytyy paljon erilaisia myös ravintoloita, missä voi valita, missä ruokailee ja voi esimerkiksi kauniisti auringon laskiessa valita tällaisen kohteen. Ja siinä on sitten Floridaa ja vähän uima-allasta jostain talosta kuvattuna ja tällaisia upeita rakennuksia siellä on. Ja tää taitaa olla jonkun hotellin Four Seasonsin kuva Palm Beachiltä. Sitten meillä on vielä toimii suomalaisia ajatellen, niin meillä on kaikki palvelut saa siellä suomen kielellä. Meillä on muun muassa Suomen valtiovaltaa siellä edustaa Suomen kunniakonsulit Peter Mäkilä. Ja siellä voi hoitaa passiasiansa ja kaikki, mitkä liittyy mitenkään tällaiseen viralliseen, niin hän mielellään siellä huolehtii. Ja sitten meillä on suomalainen kahvila ja leipomo siellä. Jokke varmasti pitää hyvää huolta kaikista kävijöistä. Ja siinä se Suomen kunniakonsuli nyt sitten on se Peter Mäkilä.